Morjesta päivää ja hyvää sunnuntaita. Ja niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, niin nyt testaillaan juomia ihan alkoholin kerran. Nimittäin ajattelin tehdä semmoisen drinkin kuin Jäger Tonic. Juolahti ihan mieleen, että voisi semmoista kokeilla, koska nyt on spesiaali päivä. Ehkä tietäjät tietää. Tänä vuonna en viittinyt kuoharia ottaa ollenkaan testiin, kun ei vaan yksinkertaisesti kiinnostanut kuoharit tällä kertaa. Mutta siinä sitä on, sitä ihanaa jumalten nektaria, mikä ei todellakaan esittelyä kaipaa. Ja siihen tarvittaa sitten myöskin tonic-vettä. Sveppesiä ei ollut kuin isossa pullossa, niin otin sitten tätä tämmöstä Nokian Panimon sunnuntaa juomaa, Indian Tonic. Raa'an rehellinen mikseri lukkee siinä. Joo, Nokian Panimo kyllä. Ja samalla testataan myös tämä, että minkälainen tämä on. Eli tavallaan kaksi testiä samassa ikään kuin. Maistellaan ensin tätä ihan suoraan tästä. Joo. Semmosta niinku pitääkin. Ei oo itse asiassa ihan niin karvasta kuin olisin odottanut. Vähän semmonen lempeämpi, makkeempi. No vähän samalla niinku sveppesi. Niitä on paljon karvaamman makuisiakin. Ihan jees, sanottaan tälle tonic-vedelle 7/10, mutta raakana juotavaksi nämä ei ole oikein tarkoitettukaan. Sitten on tämmöisessä lasissa vähän jäitä pohjalla. Ne on näköjään sulanut pikkusen. Otetaan sulamisvedet pois. Sitten on tämmöistä piristettä vielä siihen. Lisäksi sitruunaa, raakkaa sitruunamehua siis. Sitten vaan aukaistaan tämä herkkupullo. Siitä on aikaa, kun viimeksi jekkuu maistanut. En muistakaan. Eli yksi sottilasillinen kipattaa tänne näin. Tähän tappaan. Otetaan tuosta vielä toinen muuten vaan. Ihan vain juolahti mieleen tämmönen drinksu, että minkälaista Jägermeister on tonic-veden kanssa. Sitten kun rupesin googlettamaan asiaa, niin sehän oli ihan oikea olemassa oleva drinkki. Löytyi jopa Jägermeisterin nettisivuilta. Luulin mukaan keksineeni uuden drinkin, mutta paskamarjat. Joku muu ehti ennen minua. Mutta testottaa nyt siitä huolimata. Elikkä siinä on sitä Jägermeisteriä, sitten pannaan tonic-vettä loput. Ihan tilkka sitruunamehua. Noin. Oikeassa ohjeessa olisi ollut sitruunan kuoren tai appelsiinin kuoren pala tai viipale tai joku semmonen, mutta ei nyt ruveta hifistelemään liikaa. Joo, mutta ensin maistellaan pitkästä aikaa ihan sellaisenaan. Ai. Yhtä hyvää kuin aina ennenkin. Kuinkas muuten. Ja nyt itse asiaan. No joo. Yrttiaromit maistuu sieltä tuntuvasti. Ja vähän on semmoista karvautta siinä mukana, niin kuin pitää ollakin, kun tonic-vedestä on kyse. Sitruunakin maistuu jonkun verran ihan sopimoilleen. Mutta ei tämä ehkä minun juomaa ole, tämä sekoitus. Vähän vaikuttaa siltä. Joku saattaa tykätäkin.
kovastikin. Siitä vaan kokeilemaan itse, jos kiinnostaa. Laitetaan tuota tonikkia vähän sekkaan lisää, kun tuntuu, että tuo jääkäri maistuu liikaa suhteessa tähän. No en tiedä, paraniko se yhtään. Taisi käydä just toisinpäin. No, tulipahan tämäkin kokeiltua, mutta en kyllä ihastunut, täytyy myöntää. Niin, usko kahviksen. Annetaan jääkertoniikille tasan 5/10, ei enempää. Ihan joutavaa, mutta toista tämmöstä en kyllä enää tee. Että ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin ja ilma on mitä mahtavin. Se on. Moikka moi!